Päivi. Moi. Tarvittaisi kaksi pyörää. Meillä on tuossa sähköpyörä. Joo. Näyttää siltä, että teille noin S ja M koot voisi olla sopivia. Ja siitä. Tosiaan kannattaa vähän jarruista pidellä, niin se pysyy vähän paremmin paikallaan se pyörä. Ja sitten jos taas pyörätät niin, että poli ihan sillä ulhoilla. Joo, toi on aika hyvä. Saahan täältä kypärän muuta. Joo, ilman muuta, että kypärät tulee niin kuin ilmaiseksi mukaan, että jos ei löydy omasta takkaa. Okei. Okay. Joo. No niin, se olisi siinä hyvä. Voit tulla pois päältä. Täältä me niin saadaan virrat päälle. Tuossa on tää virtanäppi, jota on muutama sekunti sitä pohjassa. Sieltä tulee virrat päälle ja sitten niin kuin, tässä näkee vaakaviivan tuo lataustaso ja sitten tuossa näkyy tuo, niin että mikä siinä avustusteho. Siinä on niin kuin kolme eri asetusta. Nyt se on niin kuin sillä touring-moodilla ja sitten niin kuin, jos laittaa kaikki kolme, niin siinä on se turbo-moodi, millä on täys avustus. Sitä kannattaa sitten lähinnä käyttää isompaa nousua ja semmoista helpompaa esim. Tänne ylös asfalttitieto tullessa. Ja sitten niin kuin, tämä ensimmäinen asetus on, mitä kannattaa suurimman osa ajasta käyttää. Et se on sitten, ei niin kuin tuu liikaa vauhtia vahingossa. Sitten tietenkin, kun sitä vähän niin kuin tottuu, miten se sähkö toimii. Sitä voi tuolla kakkosellakin vetää. Ja tietenkin, jos se laittaa kokonaan pois, niin sitten se nyt ei yhtään avusta siinä. Ja täältä tosiaan löytyy tältä alhaalta vähän piilossa tämmöinen kuin talutin avustin. Kun sitä pitää pohjassa, niin se pyörä alkaa itsestään vetää itseään eteenpäin. Esimerkiksi, jos se pitää taluttaa jotakin isompaa mäkeä, niin pyörä voi vetää ukkoa eikä toisinpäin. Tuon hissitoupavipu, tämä on vähän raskaan puoli, mutta sen kun painaa pohjaa ja painaa penkkiä alaspäin, niin sitä saa tiputettua sitten matalammalle. Taas saa nostettua. Tuo on tosi kätevä, että jos on vaikka jotain alamäkeä, joka on vähän teknisesti haasteellisempaa, niin se kannattaa nostaa, niin kuin laittaa alas, että sitten siinä on enemmän tilaa niin kuin liikkua siinä satulassa. Tähän ei merkitty sitä, mutta tuosta niin menee nyt tuota asfalttia, että tien viertä menee se pyöräreitti alas, mitä pitkin teidän kannattaa mennä alas. Sehän tosiaan lähtee, kun miettii tuohon asfalttielle, niin se on sen oikealla puolta, löytyy se soratie. Sitä seuraavalle alaspäin ja päädytte sitten tänne ja niin kun siitä sitten lähtee niin kun pinkkejä merkkejä menemään ja pystytte sitä seuraamaan tämän syötteen kierroksen. Ja sitten päädytte niin kun lopuksi taas tähän samaan pisteeseen, jossa voitte seurata sitä pyörätietä tänne takaisin ylös.